Silmien rajaaminen tuo silmiin vielä enemmän esiin ja saa samalla ripsiä tuuhemman näköiseksi. Silmiin voi rajata esimerkiksi pehmeällä rajauskynällä, nestemäisellä liquid eyelinerilla, tussipäisellä carbon black eyestylerilla tai vedenkestävällä metallic eyelinerilla. Silmiin rajatessa on tärkeää, että ne, se rajaus tulee ihan sinne ripsirajaan ja sen takia silmä ei laita ihan kiinni. Koska se silmä on ihan kiinni, niin sinne jää helposti semmosia pieniä aukkoja, mitä sitten täytyy täytellä. Eikä se rajaus mene ihan sinne ripsirajaan kuitenkaan. Ja sitä rajausta voi tällainen pienin vedoin tehdä ja se kynänpää vähän niin kuin nojaa sinne ripsiin. Ja ulkoreunassa sitä voi vähän paksuntaa sitä rajausta. Ja kun mennään silmän sisäkulmaan, niin kannattaa just katsoa tuonne alareunaa, jolloin saadaan kaikkein helpoiten tehtyä se sisärajaus. Ja siihen rajauksen päälle voi laittaa tämmöisellä viistopäisellä siveltimellä vielä luomivaria. Eli se kiinnittää sen kynärajauksen. Ja sen lisäksi, että jos sinne on jäänyt jotain pieniä aukkoja sitä rajausta tehdessä, niin ne saa hyvin täytettyä tällä luomivärillä. Samaan se rajaus myös vähän pehmenee. Eli tulee semmoiset utuisemman näköiset rajaukset. Alarajauksissa kannattaa käyttää pelkkää luomiväriä, koska silloin saadaan kaikkein pehmeimmät rajaukset. Ja samalla tavalla ihan tonne ripsirajaan laitan tällä viistopäisen siveltimen avulla sitä luomiväriä. Ja sitä ei tarvitse laittaa koko luomelle, vaan sen voi jättää tuohon keskelle, sen saa hyvin häivytettyä. Ja nyt kun on saatu rajaukset tehtyä, niin voidaan siirtyä ripsiväreihin.